Huomenta, niskureiti! Huomenta! Kuka te olette? Mitä te täältä haette? Katsokaa! Mitä te olette tehnyt muumipapalle? Oletteko te murtovaras? Minäkö varas? Meitä on turha yrittää hämätä! Apua! Mikä teidän nimenne on? No, se on... Liikkumatta! Minä tiedän, mitä te aiotte tehdä! Nipsuu liikettä niveliin! Hai muumipeikko tänne! Muumipeikko äkkiä tänne! Murtovaras on tyrmännyt muumipapaan! Muumipeikko! Mitä täällä metelöidään näin aikaisin? Tule alas! Muumipappa tarvitsee pikaisesti apua! Murtovaras tuli sisään ja tyrmäsi muumipapan. Tyrmäsi? Oi en! Muumipeikko, älä jahkaile! Juokse heti hakemaan poliisimestari! Kerro, että täällä on paatunut rikollinen! Mutta hän on... Muumipeikko, älä ota liian raskaasti. Ehkä papan ei käynyt huonosti. Moi muumipeikko raukkaan. Muumipeikko! Muumipeikko, mistä on kysymys? Myy maljakko pois! Älä yritä estellä minua! Tämä roisto iski muumipapan taivoksiin! Muumipappa! Mitä täällä on tapahtunut? Kerro, myy! No? Muumipappa! Eikö muumipappa saanutkaan tyrmäysiskua? Keneltä? Murtovarkaalta. Tuolta noin. No? Mitä? Eikö hän sitten olekaan murtovaras? Ei ole. Kuka hän sitten on? Isän vanha kaveri. Hänen nimensä on Hömelö. Vai niin? Hän tuli eilen illalla yllättäen tapaamaan minua. Hiukan noloa. Miksei kukaan kertonut minulle? Hauska tavata. Minustakin on kovin hauskaa. Minun nimeni on Hömelö. Hei. Oli tämä nyt hassua. Luulitte Hömelöä murtovarkaaksi. Minulle ei annettu tilaisuutta selittää. Näytänkö minä murtovarkaalta? Me pyydämme anteeksi. Te olette niin hätäisiä. Luulin, että pappa oli tyrmätty, kun näin hänen makaavan kitarat ojossa. Kun on varkaan naama, saa luvan kantaa seuraukset. No. Rohkea tyttö. Emme ole tavanneet aikoihin ja juttelimme aamuun asti. Jäimme nukkumaan alakertaan. Ja minä luulin, että murtovaras oli hiipinyt työllä sisään. Se koristelautainen takanreunalla on kaunis. Olin sitä tutkimassa. Hullunkurinen juttu. Vuosisadan väärä hälytys. Myy tekee aina päätelmiä. Suutukkoon. Täällä sen kun nauretaan. Pannukakkuja. Hömelö, voit viipyä meillä niin pitkään kuin haluat. Sitä on tavattoman pitkä aika, kun näimme sinut viimeksi. Kiitoksia paljon. Minusta olisi hauska tietää, miten kauan muumipappa ja Hömelö ovat olleet ystäviä. Me olemme tunteneet toisemme jo kesken kasvuisina. Me olimme koulutovereita. Voi juku. Vaihdoin opinahjoa tiuhaan tahtiin kouluvuosina. Muistaakseni tapasimme viimeisellä luokalla. Oliko se niin, Hömelö? Juu. Muumipappa ja minä tulimme hyvin juttuun. Onpa hauskaa, että saitte taas tavata toisenne. Ai, minä unohdin. Minulla on pikku lahja teille kaikille. Onko? Ai meille. Mitähän siinä on? Minä pidän aina lahjoista. Avatkaa se. Hyvä on, minä voin avata. Siinäpä on mukava mies. Ajattelin heti, kun näin Hömelön. No, joko avaan? Avaa. Mikä se oli? Oli siinä lahja. Ja pah, sanon minä. Saivatpa sätkyn. Sinä et ole muuttunut rahkuakaan. Minulle ei piruilla. Että tiedätte, joku vanha ja sairas olisi voinut saada sydänpohtauksen. Minuakin otti jo sydämestä. Eihän kukaan teistä näytä vanhalta ja sairaalta. Hömelö on peto tekemään jekkoa.
lukuja. Opettajat olivat alituiseen hänen tulilinjallaan. Ai, mitä jekkuja hän teki? No ripusti vesiämpäri luokan oven yläpuolelle. Tai pani sammakoita katederille. Sammakoita? Sinä olit yhtä pahankurinen kuin minä. Isä, teitkö sinäkin kolttosia? Pappa, et varmaan. Minäkö? En tietenkään. Hömelö laski leikkiä. Etkö ole kertonut, miten piilotit mädän kananmunan opettajan huoneeseen eikä sitä löydetty ikinä? Teinkö minä muka sellaista? En olisi uskonut, että isät ovat tuollaisia. Isät käyttävät hattua ja ovat arvokkaan näköisiä. Ainakaan sinua hatut eivät tee arvokkaamman näköiseksi. Mitä sinä tarkoitat? Sitä vain, että hatut eivät ehkä ole sinun tyyliäsi. Ole hiljaa! Minä tiedän, mitä yritit sanoa. Itse et voi käyttää hattua äliömäisten korvien takia. En niin, älä viitsi. Ne olivat hyviä aikoja, ne nuoruusvuodet. Meillä oli hauskaa. Kuule, Hömelö, tahtoisitko palata menneisyyteen? No, sinnehän minä juuri tässä haikailen. Isä... Selvä, nyt heti. Lähdetään. Opinahjoomme. Minä en opi ikinä ymmärtämään aikuisia. Miksi teillä on noin hirmuinen hoppu? Täytyy takoa, kun rauta on kuumaa. Oikein. Pitäkää huoli itsestänne. Kyllä, kiitos. Hei sitten. Hei vaan, isä. Kouluaikojen muistelu tekee heistä täysiä pöhköjä. Ovat liikuttavia. No jaa. Tiedän paikan armahan. Koulunhan. Minun on hyvin vaikea kuvitella isää pikkulapsena. Hän on varmasti ollut rasavilli. Hei, minä keksin. Ai mitä? Siitä tulee hurjan hauskaa. Mistä mukaan? Lähditään perään ja vakoillaan heitä. Miksi? Minä olen utelias tietämään, mitä he tekivät lapsena. Kuulostaa hauskalta. Lähdetään. Tunnistan tuskin isää. Luulevat olevansa pikkupoikia. He ovat liikuttavia. He eivät voi aavistaa, että me seuraamme heitä. La la la, tra la. Ahaa, tuon nyppylän takana koulu on. Joo, siellä se vanha opinahjo näkyy. No, Hömelö, vilkaisepas tuonne. Oh. Rakennus ei ole muuttunut yhtään kouluvuosistamme. Onkohan siellä vielä sama rehtori? Olisi hauska tavata. Entinen koulumme. Sama ruosteinen portti. Kaikki on ennallaan. Ja kello on yhä 3 minuuttia jäljessä. Mukavaa olla täällä taas. Hei, hei, katsopas. Meidän salakäytävämmekin on vielä tallella. Eihän. On se. Voi tavaton. Hohoho. Tästä me livahdimme ulos ja luikimme salaa takaisin. Ja rehtori pauhasi meille naama punaisena, kun oli keksinyt meidät. Hohoho. Pujahdetaanko sisään niin kuin vanhoina hyvinä aikoina? Hyvä idea. Mene sinä edeltä. No mikä siinä? Hei, voisitko tuupata vähän? Selvä. Jutuin kiinni vatsasta. Ei se käykään enää yhtä helposti kuin ennen. Minusta tuntuu, että käytävä on tullut ahtaammaksi. Tai ehkä käytävä on ennallaan ja me olemme tulleet paksummiksi. Luultavasti. Hoo, katsos tuota. Oh, meidän puumerkkimme. Niin, kaiversimme ne tuohon runkoon. Silloin, kun pääsimme koulusta. Ja kaivertaessa me vannoimme ikuista ystävyyttä. Ihme, että ne ovat säilyneet. Muistan, että kiipäsimme puuhun ja saimme siitä hyvästä toruja. Siellä he ovat. Mitä mahtavat tehdä? Vilkuilevat puuta. Ja nyt he kiipeävät siihen. Ennen minä kiipäsin leikiten puuhun. He ovat ihan kakaroita. Ja aivan liian vanhoja harrastamaan puussa kiipeilyä. Joku tulee. Oho. Miten selviät? Pikku juttu.
Pyy! Päästiinpäs ylös. Näkymä on sama kuin silloin. Aivan kuin ennen vanhaan. Tämä se on jotain. Kun me kykimme täällä onnellisina, rehtorilla oli tapana raakkua. Hei, taasko te riiviöt pinnaatte koulusta? Muistatko? Muistan. Voin vieläkin kuulla hänen äänensä korvissani. Hei, taasko te riiviöt pinnaatte koulusta? Minäkin voin kuulla sen. Eikö sana tehoa? Heti paikalla alas puusta. Rehtorimme vain. Kun meidän piti tuota... Minä en kuuntele mitään selittelyjä. Rangaistukseksi saatte siivota koko koulun. Minä tulen henkilökohtaisesti tarkastamaan lopputuloksen. Mutta rehtori, hyvä, kun me emme... Ei mitään mutinoita. Ryhtykää siivoustoimiin heti. Niin, mutta... Antaa töpineksi. Huono tuuri. Ahaa, rehtori uskoo, että me olemme yhä hänen oppilaitaan. Eikö sana kuulu vai eikö se tehoa? Samalla kun siivoatte, hokekaa itseksenne, ei saa kiivetä puuhun. No niin, hihat heilumaan. Anteeksi nyt, rehtori, mutta kun me emme tosiaan... No, mitä nyt? No kun me emme ole olleet tämän koulun oppilaita enää vuosikausiin. Me tulimme tänne vain verestämään vanhoja koulumuistoja. Aivan niin. Kai te huomaatte hänen viiksensäkin. No niin, viikset. Oikein hauskan näköiset viikset. Ne kuuluvat varmaan tämän illan naamiaispukuun. Naamiaispukuun? Ai se jokavuotinen tähtijuhla. Ja se on nyt tänään. Teillä on onnistuneet naamiaisasut, mutta se ei liity siivoukseen. Joka nurkka puhtaaksi. Joo. Isä ja Hömelö ovat tosi pinteessä. Se on heille ihan oikein. Minkälainen se tähtijuhla on? Siellä on varmasti tarjolla herkkupaloja. Hei lapset, miksi ette tule auttamaan meitä? Kuinka sinä huomasit meidät? Olimme kai varomattomia. Tiesittekö, että varjostimme teitä? En tunne teitä. Anteeksi, rehtori, ette tietenkään. Saanko esitellä? Minä tiedän kyllä. Sinähän olet hänen pikkuveljensä. Hä? Eikö niin? Pikkuveli? Ja sinä olet selvästi hänen sisarensa. En kyllä ole. Sinä olet serkku ja tämä peukalopotti on pikkuserkku. Ja minua ei haukuta peukalopotiksi! Tervetuloa kouluun. Näytän teille luokat ja esittelen teidät oppilaille. Ihanko totta? Saammeko osallistua tähtijuhlaan? Totta kai. Jaa! Ihanaa! Rehtori, kuulkaa. Te kaksi siivoatte ensin loppuun. Oo. Seuratkaa minua. Hei sitten, isä. Nähdään pian. Olkaa ahkeria! Juhlivaan. Voi sentään. Rehtori näkee meidät yhä vain pieninä jukuripäisinä koululaisina. Siltä näyttää. Ehkä annamme hänen jäädä siihen uskoon. Täällä säilytetään naamiaispukuja. Voitte vapaasti valita asun. Katsotaan, mitä löytyy! Minä tahdon olla tähtiprinsessa. Jousipyssy! Minä valitsin jotain pukevaa. Minä otin jo omani. Hei, minä löysin sovan mekon. Ei täältä löydy sopivaa. Nipsu, katso! Ei. No miltäs näyttää? Myy, älä pelottele minua. Näytät ihan velholta. Alanko minä noitua? Hei, oletteko te uusia? En ole ennen nähnyt teitä täällä. Juu, uusia ollaan. Kukas sinä olet? Minä olen Vertti. Kaikkien keltanokkien pitää aina ensin tulla näyttäytymään minulle. Ai jaha, sinä johdat koulun sakkia. Arvasinko oikein? Itikoilla ei ole täällä puheoikeutta. Älä vitsi, minä pystyn kyllä huutamaan sinut ulos täältä. Etpäs. Pystyn! Vertti. Päivää, rehtori. Sattuipa mainiosti. Esittelen heidät muille myöhemmin. He ovat uusia. Pysykää sovussa. Yritetään. Etpäs! Minunkin täytyy ruveta valmistelemaan pukuani. Osallistuuko rehtorikin naamiaisiin? Totta kai. Minä esiinnyn joka vuosi tähtihaltijan puvussa. Epätavallista. Hullunkurista ainakin!
niin? Hohoho, Vertti, pidä heistä hyvää huolta. Kyllä, rehtori. Jaha! Mitä nyt? Jaha, tämä on rehtorin kanslia. Tutkitaan paikkoja, kun on kerran tilaisuus. Mm-hmm. Pitäähän meidän noudattaa perinteitä. Aivan! Niin juuri. Olet hiljaa ja aloillasi. Anna sinulle vadillisen kermaa perästä päin. Hyvää työtä! Hei, Sakin johtaja! Hieno homma! Keitä te olette? Tämän koulun oppilaita tietenkin. Juu. Oppilailla ei ole viiksiä eikä silinteriä. Vanhempana opiskelijana neuvon sen verran, että tuo jekku on vanhentunut. Totta! Et kai kuvittele, että rehtori menee lankaan. Mistä jekusta setä puhuu? Tämähän on kissa, eikö vain? Miau! Me teimme aikoinaan saman jekun. Ai. Ja kerran rehtori tosiaan menikin lankaan. Keitä te olette? Sakin johtajia. Samoin kuin sinä. Hei, tehdäänpäs tänä iltana rehtorille kaikkien aikojen jekku. Sehän on mahdottoman mainio ajatus. En tiedä, miten hyviä te aikoinanne olitte, mutta voin vakuuttaa, että nykyään kukaan ei keksi niin ovelia jekkuja kuin minä. Oo, vaikutat kovin itsevarmalta. Hyvä on. Katsotaan, kumpi keksii paremman jekun. Kilpaillaan vai? Jaa, minä alan innostua. Rehtoria ei ihan helposti vedetä höplästä. Meillä on ylpeytemme. Meidän täytyy voittaa. Täytyy. Löytyisikö parempi puku? Tässähän voi olla jotain hauskaa. Ahaa, kiinnostava päähine. Mahtaisiko se sopia? Tuntuu ainakin lämpimältä. Nyt täytyy kiirehtiä. Nipsu, kaunis hattu ja sopii sinulle. Niin, minustakin. Se näyttää enemmän siivousmopilta. Oh, rehtori taitaa tulla. Tuli pelästyttää Katin ja pian se on paniikissa. Kas, Vertti, sinulla on hauska asu. Hei, väärä hattu. No niin, on jälleen kerran aika aloittaa vuotuinen tähtijuhlamme. Ai, mikä? Ihana asu minulla onkaan, kiitos vain. Tunnen palaneen käryä. Nipsu! Tämähän on kissa. Kuinka ihmeessä? Nipsu, mikä sinua vaivaa? Ai, en tiedä. Ai, auttakaa! Kuinka se katti tuolla on? Ai, kävi luo päässä. Minä en näe mitään. Auttakaa! Au! Voi tavaton. Nipsu, sattuiko sinuun? Sinä olet niin tyhmä. Nyt aloitamme tähtijuhlamme päätapahtuman ja sytytämme leirinuotion. Se on nyt menoa. On. Aika tuli täyteen. Oho, mikä nyt on vielä? Onko soihtu kostunut? Me onnistuimme. Oikea ajoituskin. Ilotulitus. Miten kaunista. Me teimme sen. Vanhassa vara parempi. Me olemme lyömättömiä. Isä kävi hullusti. Mitä nyt? Rehtori pyörtyi. Oi. Voiko rehtori huonosti? Rehtori ei tule tajuihinsa. Mikä häntä vaivaa? Liian suuri tujaus, luulen niin. Rehtori, olkaa hyvä ja avatkaa silmänne. Voi, miten hirveää. Muumipapan ja hömelön syytä. Isä, mitä tehdään? Rehtori, ottaa nyt rauhallisesti. Unohdin, että hän on tullut vanhaksi. Olisikohan sydän pettänyt? Rehtori. Minä olen mennyt. Voisitteko tehdä minulle viimeisen palveluksen? Rehtori, kulta. Mitä toivotte? Me teemme ihan mitä vain. Minulla on eräs erikoinen piirros kansliassa hyllyllä. Ai piirrosko? Tahtoisin nähdä sen vielä kerran, ennen kuin kuolen. Rehtori, älkää vielä kuolko. Piirros on siis hyllyllä. Niinhän se oli. Minä menen hakemaan.
Koeta kiirehtiä. Missä se on? Onko se tämä? Löysitkö? Löysin, tämä se on. Sillä toinenkin. Mikä hirveä raapustus. Minulle tulee tästä jotain mieleen. Nyt muistan, me piirsimme nämä kuvat rehtorista. Pitääköhän näin? Rehtori! Minäpä taisin saada narrutettua teitä. Kuinka niin? Ette kai te ollut jyvällä koko ajan? Ihan alusta pitäenkö? Vaikea uskoa. Ei nähkääs voi olla rehtori, ellei erota lapsia aikuisista. Taidokas temppu, rehtori! Vihdoinkin sain kostettua kaikki tekemänne konnan koukut. Minulla oli hauskaa. Kiitoksia, että tulitte. Kiitos. Voi rehtori! Ei myy, et saa! Minä juoksen nopeammin! Luulen, että kilpailumme jäi ratkaisematta. Minäpä voitan ensi kerralla. Lähän niin sottele, poika. En olisi ikinä uskonut, että muumipappa on ollut semmoinen koltiainen. En minäkään. Minun täytyy kertoa tästä äidille. Kerro! Katso!